väärin, mutta pari kiperää kysymystä, mikä teidän nimen on? Juhani Manninen. Siis nimestä päätellen välipalin jätkä, tiedättekö paljon kello on? Ei ole kello. Siis viittavalle karvari käsivarsi, välipalin vitsi. Mistä olette tulossa, minne menossa, miksi? Kaupasta tulossa. Mitä te ostitte kaupasta? Kaksi maitoa. Siis pelkkää maitoa, eikö te syö mitään? Tiedättekö, että maito on aikuiselle ihmiselle todella vaarallista? Mennätkö tappaa itsenne? En. Te olette itsemurhakandidaatti. Oletteko koskaan pitänyt narua kädessänne? Olen. Te meinaatte siis kuitenkin tappaa itsenne. Tiedättekö, että se tulee todella kalliiksi yhteiskunnalle minulle, koska me hautaamme teidät? Mitä muuta te juotte? Pilsneriä? Joskus. Kodiakia? Te olette siis juoppa alkoholisti, koska olette viimeksi oksentanut alkoholin takia. Nuorena, myötäkää. En. Myötäkää. En ole. Myötäkää. Tiedättekö, mitä on heroiini? Tiedän. Onko tätä rokotettu? Tiedättekö, Kiinasta teidät olisi tapettu? Te olette alkoholisti, itsemurhakandidaatti, narkomaani. Ei olisi maanisesta uskonut ensinäkemältä.